18 vuoden syksyllä me oltiin Outokairana mukana suunnittelemassa yhtä Interreg-hanketta, jossa oli muutama liideryhmä Suomen puolelta ja Ruotsin puolelta. Ja samassa yhteydessä niin meidän hallituksen jäsen sitten oli vihjassut Esalle, kun täällä oli ollut tässä näiden majatalossa semmoinen tilaisuus, missä oli ollut pirtutohtori, siis ihan oikea tohtori, joka on väitellyt pirtusta, salakuljetuksesta. Se oli puhumassa siellä ja siellä oli sitten tietenkin pirtumusiikkia, niin siellä oli meidän hallituksen jäsen läsnä. Ja se oli sitten vinkannut Esalle, että tästähän voisi olla leader-hankkeeksi. Ja me oltiin siinä tehty kartoitus ja huomattu, että meidän alueen järjestöistä oli aivan hirveän paljon semmoista, joka tarttisi kulttuuriin apuja. Ja jossain vaiheessa sitten todettiinkin, että hitsi, mehän tehdään oma hanke tästä. Ja sitten tuli vielä se aha-elämys, että mitä ne ihmiset tarttee, niin tuli se kulttuuritarjotin. Eli monen pienen asian summa, joka kehrättiin yhteen. Ja siinä hankkeessa niin kun annettiin apuja erilaisille kulttuuritoimijoille, sillä lailla, että ne toimijat tuli siihen hankkeeseen oman ideansa kanssa. Eli ei ollut valmiiksi suunniteltu, että nämä ja nämä tehdään, vaan järjestöt tai ryhmät tulivat oman ideansa kanssa ja sitten hankkeesta annettiin apuja. Eli Esa ja Elina oli musiikin tekemisen, musiikin esittämisen, äänittämisen kanssa. Sitten siinä oli näytelmäryhmiä, tanssijoita. No jos meillä ei olisi ollut tätä hanketta, niin kyllähän sieltä olisi jäänyt tekemättä melkein kaikki. Toistakymmentä ryhmää. Joskus laskettiin, että oliko 150 vai 250 toimijaa ja sitten vielä niiden se lähipiiri. Niin siitä tuli aika monta sattaa osallistujaa. Ne monetkin näistä ryhmistä oli vähän niin kuin, ne oli vähän uinuvia osa. Ja ne niin kuin, nyt sitten heräsi niin kuin henki uudestaan. Ja semmoiset, jos tätä hanketta ei olisi ollut, niin ehkä ne olisi jatkanut sitä ruususen unta. Ajattelen näitä kuoroja ja laulamaryhmiä ja muita, että ne sai niin kuin lisää intoa siitä. Että, ja eka kerran pääsivät monetkin näistä edes äänitysstudioon. Tämmöinen olisi kaikki jäänyt pois. Ehkä niillä ei olisi koskaan tullutkaan sitten, niin kuin nyt ne on jatkanut, niin ehkä sitä ei olisi koskaan tapahtunut.